Tervetuloa tänne Musiikkitaloon taidepisteeseen, jossa on tänään keskustelun aiheena taiteen rooli jaetussa muistissa. Ja tämmöisen jaetun muistin kysymyksenä puhutaan vähän Tšernobylistä, Ukrainan tilanteesta ja siitä, millä tavoin historia välillä palaa kummittelemaan. Täällä tapahtumassa on yleisöä paikan päällä täällä Musiikkitalon Black Boxissa sekä YouTubessa Taideyliopiston kanavalla. Kommentteja ja kysymyksiä voi lähettää koko tapahtuman ajan sieltä YouTuben kommenttikentästä. Varataan aikaa niihin ja myös täällä paikan päällä olevien yleisön kysymyksiin keskustelun loppupuolella. Illan teema liittyy Taideyliopiston Sibelius Akatemian ja Etelä-Kalifornian yliopiston Carleton School of Musicin ooppera-yhteistyöhön. All the Truths We Cannot See, A Chernobyl Story on oopperan nimi. Ja tämän oopperan ensi-ilta oli aiemmin tällä viikolla täällä Musiikkitalossa. Ennen kuin päästään keskustelemaan, niin kuullaan lyhyt ote oopperasta. Kappaleen nimi on Max and Lana's Love Duet ja sen esittävät Tuomas Miettola, Lily Smith ja Kristian Attila. Olkaa hyvä, please. No niin, tämä antoi meille hyvän tämmöisen pienen johdatuksen siitä, että miten isoja aiheiden äärellä ollaan tänään. Tervetuloa keskustelemaan. Antto Vihma, kansainvälisen politiikan tutkimusprofessori, Anton Vanha-Majamaa, toimittaja ja tietokirjailija. Mulla on ihan väärässä järjestyksessä nämä teidän nimet täällä näin. Anna Kortelainen, taidehistorioitsija ja kirjailija ja Liisa-Maija Hautsalo, musiikin tutkija. Eli meidän iso aihe on se, että puhutaan vähän, että millaisessa historiallisessa kohdassa me tällä hetkellä just ollaan. Nyt kun Euroopassa taas soditaan ja Venäjä on hyökännyt Ukrainaan. Ja sitten vähän myös siitä, että mikä rooli taiteella on historian hahmottamisessa. Tosin tuli jo just tämmöinen vähän aavemainen kokemus, kun yhtäkkiä jotenkin taideteos jollain tavalla saattaa jopa ennakoida historian tapahtumia ja sitten saada ihan uusia tämmöisiä ajankohtaisia akuutteja piirteitä itseensä. Että just tämä taustalla piilee ehkä tämmöinen kysymys historian aaveesta, että Tšernobylin ydinvoimala onnettomuus keväällä vuonna 1986, siitä tämä ensi-iltansa saanut All the Truths We Cannot See -opera just kertoo. Eli teillä on paljon pohdittavaa tänään. Ennen kuin mennään historiaan kuitenkin, niin mietitään vähän tätä hetkeä. Musta tuntuu, että mä ainakin kaipaan nyt vähän semmoista purkamista tässä koko ajan. Meidän kaikkien huomio on nimittäin nauliituneena just Ukrainan valtio- ja kansan taisteluun Venäjän tätä hyökkäysarmeijaa vastaan. Ja mä olisin ihan aikaa kysyä teille, että millaista historian hetkeä me juuri nyt tällä hetkellä eletään Euroopassa ja millaisia reaktioita se teissä on herättänyt? Kuka haluaa ottaa kiinni tästä minun täytyy tunnustaa, että mä oon ehkä tuudittautunut siihen, että silloin kun tulee tämmöisiä käänteen tekeviä hetkiä, ei historiassa vaan nyt hetkessä, niin ne on aina ollut kirjoissa. Mä oon saanut lukea niistä jo semmoisia tutkimuksia, romaaneja, katsoa elokuvia, näytelmiä. Ja mä en ole tajunnut sitä uhkapelin tunnetta, jota me nyt joudutaan jakamaan, vaikka ei oltaisi ollenkaan pelihimoisia ihmisiä, yksilöitä, kansoja. Se on suuri järkytys, että tällaista voi nähdä siten, että se on nyt meidän kaikkien nyt hetkeä, eikä turvallisesti siellä taideteoksissa tai tieteessä. Se on hyvin häkellyttävä tunne. Niin, kun jälkikäteen lukee käänteestä, niin usein siinä on jonkinlainen merkitys jo ladattu siihen, että mitä se ikään kuin tarkoittaa. Nythän me ei tiedetä ihan tarkkaan, että mitä tässä on. Entäs muut? Millaisia reaktioita tämä tilanne on teissä? Liisa-Maija? No mä voisin sanoa, että ensimmäinen oli, että ei voi olla totta. Että miten tämä on mahdollista, että me ollaan tässä tilanteessa, jota ei koskaan pitänyt enää tulla. Eihän Eurooppaan pitänyt tulla enää sotaa toisen maailmansodan jälkeen. Niin yhtäkkiä me ollaan tässä ja se on lähellä. Se on todella pelottavaa ja kääntää kyllä aika tavalla ajattelua niin kuin nurin. Mutta ei voi olla totta, oli se mun ajatus. Mä luulen, että tämä on aika monilla tämä sama reaktio. Ja musta oli vähän jotenkin
hauskaa. Mä luin Antto sun nostalgiakirjaa, joka alkaa semmoisella Walter Benjamin sitaatilla, missä just niin kuin nostetaan tämä, että aina uudestaan ja uudestaan historian niin kuin kuluessa ihmiset kohtaa sen tilanteen ja sanoo, että ei meillä 1900-luvun alussa ei voinut enää olla Euroopassa sotaa, tai nyt vuonna 2022 ei voinut enää olla, että miten tämä voikin olla näin. Mitä sä itse ajattelit? Joo, kyllä mulla on myös semmoinen oma tunteellinen historian tietoisuus tässä herännyt, ja totta kai on töiden puolesta niin kuin ehkä enemmän sodan kanssa ollut tekemisissä tässä viimeiset vuodet ja vuosikymmenen verran, mutta kyllä monille asiantuntijoille tämä oli myös yllättävä kehityskulku, tämä laaja maahyökkäys Ukrainaan ja nimenomaan siinä tietyssä niin kuin, semmoisessa järjettömyydessä tai niin kuin epärationaalisuudessaan, että monet asiantuntijat on ollut liian kiinni siinä kustannushyötyanalyysissä ja sen takia ei ehkä osannut nähdä tätä kehitystä, joka kuitenkin siinä silmien edessä oli monen kuukauden ajan kehittymässä. Mutta ja nyt on tietysti jälkikäteen sit ollut paljon erilaisia historian tulkintoja, että millaista historiallista ajattelua vaikka niin kuin Putinin mielessä tässä on ollut ja jotenkin tätä kautta. Joo, me ollaan mennyt ehkä syvemmälle sinne Putinin mieleen, koska niin kuin kertauksen vuoksi voidaan vielä sanoa, että Venäjä on diktatuuri. Ja tässä olossa on sitten ihan olennaista miettiä, mitä Putinin päässä liikkuu. Joo. Ja mitä diktatuurit yleensä tekee. Joo, ja jotenkin ehkä niin kuin toi, että sit on että tapahtuma, joka on alkuun tuntunut aivan täysin järjettömältä ja monella tavalla on sitä yhä, mutta sitten kun me kuitenkin pystytään löytämään vaikka osittain arvailemalla jonkinlaisia selityksiä sille, että miksi tämä tapahtuu, niin se tuo itsellä ainakin lohtua, että se on niin kuin jollain tasolla järkeiltävissä, ja toi lohtu on varmaan semmoinen sana, mihin tuun ja tullaan tässä palaamaan myöhemmin, koska liittyy mun mielestä ihan olennaisesti niin kuin taiteeseen ja tällaisiin kriiseihin. Itsellä paljon hajanaisia ajatuksia, siis kauhistuttava aika, en ole varmaan ikinä ollut keskustelupaneelissa, jossa on näin aavemainen tunnelma pedattu, paitsi tuon upean biisin myötä, mutta siis niin kuin aihe ja tämä aika, jossa eletään. Sitten ehkä itse ja moni muukin on varmasti yllättynyt siitä, että miten niin kuin tällainen sota on taas mahdollinen, ja myös se, että miten se sota sitten kuitenkin on hyvin perinteistä sodankäyntiä. Sulla oli Antto Ylen jutussa hyvä sitaatti, en muista kenen oli, mutta liittyy just siihen, että sodassa on aina kyse siitä, että terästä upotetaan lihaan, ei ihan niin kuin sanasta sanaan näin, mutta niin kuin tavallaan, että se sodankäynnin niin kuin perusmuoto ei ole hirveästi muuttunut, vaikka ainakin itse koen, että mulle on opetettu, että sit kun jotain vastaavaa tapahtuisi, niin se ei olisi enää sitä, mitä se oli 100 vuotta sitten. Joo. Ja vaikuttaa todellakin olevan. Joo. Jotenkin näitä tämmöisiä kummallisia paluita on kyllä tullut aika paljon tässä näin, että mulle itselle vaikka nyt, viittaan vaikka tähän Tšernobyl, jotenkin Tšernobylin niin semmoiseen niin laajempaan symboliin ehkä, että kun 24. helmikuuta yhtäkkiä Venäjän sotilaat oli taas siellä Tšernobylin niin kuin alueella, niin oli aika sellainen aavemainen tunne, että sitä alkoi miettiä hirveästi sitä, että sitä Tšernobylin ydinonnettomuutta on pidetty yhtenä semmoisena Neuvostoliiton niin kuin lopun syynä jopa ja merkkinä vähintään tämmöisenä symbolina, ja sitten yhtäkkiä siellä taas niin kuin Venäjän tämmöinen niin kuin imperialistiset niin kuin pyrinnöt ikään kuin näkyy sit siinä samassa paikassa, niin sit sieltä joku semmoinen niin kuin historian aave sieltä kyllä mulle tuli. Oletteko te niin kohdannut aaveita tässä? Joo, mulle tuli myös sellainen olo, niin kuin olisi kyseessä joku Tutankhamonin hauta, jossa vallitsee kirous. Et nyt siihen niin kuin kajotaan siihen hautaan, joka huolella ja yleiseurooppalaisella rahoituksella on peitetty sinne mahdollisimman syvälle. Sarkofaagiin. Niin, ja tuhansien vuosien mittakaavassa siellä on edelleen se kirous. Ja sitten sitä juuri tämmöisellä niin kuin nykyteknologialla pommitetaan. Ja siellä on paikallisia asiantuntijoita, ukrainalaisia virkamiehiä, jotka yrittävät niin kuin suojella sitä Tutankhamonin hautaa, jotta se kirous ei nousisi sieltä. Ja sitten kun mä olin kotona ajatellut, että tämä on ehkä vähän pikkusen villi tämä mun metafora, että sieltä nousee ne kevään 86 niin kuin ne aaveet, niin mä kävin apteekissa ja ovessa luki heti, joditabletit ovat lopussa.
En mä muuten mennyt hakemaan joditabletteja, ei ollut kyse siitä. Mutta vaan siis semmoinen, että musta näissä käännetilanteissa ymmärtääkseni jo paljon meitä ennen on koettu sitä, että niin kuin suuri ja pieni on samanaikaisesti läsnä, koska siinä herkistyy niin valtavasti, että marras-joulukuussa 1939 niin suomalaiset ovat herkistyneet suurille ja pienille asioille. Siis sille, että katsoo jotakuta ventovierasta kadulla silmiin. Että sinäkin koet nyt sen, minkä minä tässä. Joo. Ja samanaikaisesti niin kuin Euroopan kartta on muuttumassa. Nämä on niin kuin samaan aikaan totta. Joo. Onko teillä muilla ollut aaveita? Tuo kirous on aika hyvä symboli myös, niin kuin, ei vaan sinne Tšernobylille ja ydinenergialle, vaan tälle yleistilanteelle. Että tavallaan presidenttihan puhui siitä, että maskit ovat pudonneet, että me joudutaan paitsi niin kuin poliittisena yhteisönä, eli maana, katsomaan uudestaan sitä tilannetta, että meillä on pidäkkeetön Venäjä naapurina, jolla on laajentumishalua, mikä on siis se tietenkin painajaismainen tilanne Suomelle, niin sitten me joudutaan myös miettimään meidän henkilökohtaisella tasolla niitä oletuksia, mitä meillä oli niin kuin Euroopasta poliittisena yhteisönä ja turvallisuustilanteesta, joka täällä on. Että joo, mä näen myös kyllä tommosen niin kuin tuommoista paluuta, geopolitiikan paluuta, että se on tietynlainen kirous myös, tai haamu. Joo. Onko sun Liisa-Maija tähän? No mä voin kertoa tämän haamun palusta sen verran, että mun isäni, joka on yli 80, niin hän muisti kevään 1944. Sieltä oli heiltä mennyt sähköt siinä tilanteessa ja hän oli just kuullut nämä uutiset. Ja hän muisti, hänelle tuli mieleen se, että näin neuvostoliittolaiset hävittäjät suuntasivat siitä, mä oon Keski-Suomesta kotoisin, siitä yli Vaasaa pommittamaan. Ja hänelle se oli niin järkyttävä niin kuin palauma siihen järkyttävään niin kuin muistoon lapsuudesta, että hän on puhunut siitä niin kuin jälkeenpäin todella paljon koko ajan meille. Että se todella sydänjuuria myötä ainakin häntä niin kuin järkytti. Ja totta kai meitä, hänen lapsiaan ja perhettään siinä samassa. Että hänen piti niin vielä tämäkin kokea. Joo. Ja vitsi mä jotenkin antaa sun tuohon, niinku, musta oli hieno kuva ja jotenkin oivallus siitä, että se sodan niinku paluu, että mitä se niinku tarkoittaa. Koska musta tuntuu, että mun semmoinen niinku sukupolvikokemus sodasta on semmoinen, että mulla on just toitotettu, että sota on niinku erilaista kuin ennen. Että se on niinku älykästä ja jotenkin niinku valikoivaa ja sellaista aika pientä, semmoista ultra bra henkistä, että vaan niinku pieniä paikallisia konflikteja siellä täällä ja sisällissotia ja näin. Ja sitten yhtäkkiä ollaankin tämmöisessä niinku kaupunkien niinku tuhoamissodassa niin taas, niin se on kyllä ehkä se isoin haamu ollut niinku itselle tässä. Joo, ja sitten se on kiinnostavaa, että on sit itsestään löytänyt myös jonkinlaisen sellaisen henkisen linkin sinne johonkin just 100 vuoden taakse. Siis tavallaan ajatus siitä, että mullehan ei siis niin kuin kansallisvaltio ei ole silleen konseptina itselle ollut mitenkään hirvittävän merkityksellinen, koskaan on aina ajatellut vähän niin, että jos nyt tulisi joku sota, joka on siis ollut hyvin abstrakti ajatus, niin kuin tähän asti mun elämässä, mä oon 88 syntynyt, niin sit mä lähtisin Suomesta pois ja eläisin onnellisena Euroopan kansalaisena jossain muualla, mutta nyt on niin kuin Ukrainan kriisin myötä niin yllättävän nopeasti on niin kuin sisältään löytänyt sellainen just sinivalkoisen sydämen, joka sykkii siellä sitten kuitenkin ja jotenkin, että on tässä sittenkin jotain, minkä puolesta niin kuin olisi ehkä valmis taistelemaan, mitä on valmis puolustamaan, joka yhtäkkiä niin merkitseekin itselle tosi paljon. Sitä ei ole vaan joutunut hirveästi ajattelemaan, koska sitä ei ole kukaan haastanut tai kyseenalaistanut tai esittänyt mahdollisuutta, että se voitaisiin viedä sut pois. Joo. Se 80-luvun loppu on tietysti niin aika sellainen jännä niin jotenkin vaihe Suomenkin historiassa. No mä olin silloin ihan tosi pieni, mä oon syntynyt 83, että me ollaan sillä tavalla, niin kuin, ei olla ehkä koettu ihan sitä hetkeä, mutta että toisaalta on se Tšernobyl, joka nyt tässä tilanteessa nousee sitten semmoiseksi isoksi jotenkin historialliseksi semmoiseksi figuuriksi, mutta sitten toisaalta siihen niin kuin liittyy just sitä Neuvostoliiton loppu ja jonkinlainen sellainen niin kuin historian loppuminen, mitä sitten myöhemmin ollaan niin kuin väitelty siitä, että onko se niin kuin fullaa vai ei uskoa tämän tyyppisiin päätöksiin. Mut
ehkä mä voin kysyä teiltä, onko tämä tyhmä kysymys, millaisia muistoja on 80-luvun lopusta? Paljonko meillä on aikaa? Joo, siis 86 keväällä Niin. Tšernobylin aikaan. Se oli se vuosi, kun mä täytin 18. Eli ihan mahtava vuosi. Mä olin muuttanut pois himasta jo edellisenä vuonna. Ja mä olin töissä siinä keväänä pizzeriassa. Mä tienasin omaa rahaa. Ja mä en vielä tiennyt, että esimerkiksi Kekkonen tulee kuolemaan sinä vuonna, kun mä täytän 18, eli lapsuus on todellakin sitten ohi. Ai niin, se oli todella Kyllä, siis näin joo. fantastisen hyvin käsikirjoitettu vuosi 86. Ja se kevät, se ei ollut muuten vielä tietoyhteiskuntaa. Mulla ei ollut TVtä, mä en tiedä oliko mulla radiota, ehkä mulla oli joku seinäpuhelin, ehkä 3 ihmisellä oli mun numero. Ja niin kuin tiedätte, niin se tieto Tšernobylin onnettomuudesta tuli todellakin viiveellä. Se ei ollut mitään, mitä katsottiin suoraan lähetyksenä tai katsottiin verkossa, vaan se oli ihan järkyttävä se viive. Ja se liittyy moniin asioihin, se liittyy Neuvostoliittoon, se liittyy myöskin Suomen suomettuneisuuden loppukirjan. Suomettuneisuudelle ei ollut hirveästi vaihtoehtoja. Sen muistan teini-iässä jo koulussa ymmärsin sen, että tälle ei ole kauheasti vaihtoehtoja. Sitä on helppo jälkikäteen kritisoida, mutta mä muistan vaan sen, että sitten kun se tieto vähitellen tuli, niin tajusin, että sitä vähäteltiin sitä vaaraa ja rauhoiteltiin, että kansalaiset ottakaa rauhallisesti, vähän niin kuin syksyllä 39 ei ruvettu evakuoimaan, koska se aiheuttaa massahysteriaa ja paniikkia. Tämä on se niin kuin tässä oopperassa sanottiin. Juuri näin. Mä tunnistin sen heti, että halutaan Antaa kansan parasta. Väen nauttia viikonlopusta ja Kyllä, sitten pikkuhiljaa kaunis ilma. ilmoitetaan, Niin, että ettei tuu evakuoidaan. paniikkia. Joo, kun paniikki on se pahin, mitä voi tapahtua, että rahvas muuttuu niin kuin hallitsemattomaksi, koska he pelkäävät sen sijaan, että he luottaisivat. Sitä mä oikeastaan niin mietin, Liisa, mä sulta haluaisin niin kysyä, että tunnistit sä ton oopperan sen jotenkin Tšernobylin onnettomuuden, miten toi opera sen esitti, niin tunnistit sen oman kokemuksen kautta? Sehän on aika sellainen mytologisoitu ja aika semmoinen ison taiteellisen myllyn läpi kyllä viety. Tunnistin kyllä näitä teemoja, tätä peittelyä ja juuri tätä viivettä. Ja sitä, että käydään valtataistelua ja ajetaan omaa etua. Ja nämä teemathan on sitten myöhemmin paljastunut niin kuin todellisiksi ja olemassa oleviksi jollakin tasolla, se, että pitää olla puolueen suosiossa, pitää tehdä sitä ja tätä. Mutta siitä, jos palaan tähän kansallisuusajatteluun vähän siinä mielessä, että tässä oopperassa on sellainen hahmo Babusha, tällainen vanha ukrainalainen nainen, kansannainen. Ja hänellä on sellainen Ukrainan ylistys, mä voin täältä lukea sen nopeasti, kun mä alleviivasin sen oikein, jos löydän. Eli hän sanoi, että O sons and daughters of Ukraina, hold fast this your ancient land. Eli pitäkää kiinni tästä ikiaikaisesta maastanne ja rakastakaa ja kunnioittakaa sitä. Se siis jatkuu sillä tavalla. Ja kun mä luin tämän libreton ekan kerran silloin 1,5–2 vuotta sitten, niin mä ajattelin tätä lukiessani, että onpas se nationalistinen. Vähän sillä lailla, että Eli sä olit vähän niin kuin Anton Juu. ennen. Mä olen mun Anderssonin lukenut. Ja siinä tuli sellainen, no kylläpäs meidän libretisti nyt pikkusen vie tätä asiaa 100 vuotta taaksepäin. Tai tällainen leinolainen fiilis siitä tuli, että oi ja voi isänmaa ja oi tätä ja sitä ja tuota. Mutta nyt tämä kääntyi täysin toiselle uralle. Tämä kääntyi täysin toiselle akselille tämä homma. Et nyt kun sen lukee ja kuuntelee, niin siis itku tulee. Joo, siis kenraalissa Se oli siis niin siinä kertakaikkea, että ihan voi sinä vilpittömästi. äiti Ukraina, sinä maa, meidän maa, joka tässä nyt Joo. olet uhattuna. Se oli kyllä todella niin kuin liikuttava hetki ja aika niin kuin pysäyttävä, että vau. No tässä me nähdään se taiteen niin kuin hienous, että tietyssä ajassa tulkitaan tietyllä tavalla ja toisessa ajassa toisella tavalla ja se antaa hyvin paljon mahdollisuuksia tulkintaan. Joo. Ja tämä oli musta kyllä ihan niin kuin havahduttava upea hetki. Joo, mä olin kanssa tosi liikuttunut siinä ja sitten samalla mä yritin sitten kriittisesti jälkikäteen niin kuin miettiä sitä, että olipa se niin kuin jotenkin sellainen, kun mä en oopperaa hirveän hyvin tunne, niin mä jotenkin olin silleen, että ehkä aika oopperamainen hetki.
semmoinen jotenkin, kun se on niin sellainen vilpitön, semmoinen vilpittömän nationalistinen ja siinä tämä vanha nainen edustaa semmoisia jotenkin ikiaikaisia arvoja, joita sitten tämä niin kuin degeneroitunut neuvostokulttuuri, tämmöinen niin kuin teknologinen ja jonkinlaisen hybriksen vallassa oleva neuvostokulttuuri sit vastustaa. Että nämä oli toisaalta tämmöisiä niin kuin, just ehkä mytologisoituja puolia, millä sitten oopperataide niin kuin pystyy konventioita. Joo, se tuntuu välillä hassulta käydä katsomassa näitä tämmöisiä jotenkin aikuisten ihmisten satuja. Opera on hauska, siinä mielessä hauska, mutta tuossa se ei ollut yhtään hauskan tuntusta, koska se tuntui jollain tavalla kummallisesti todelta. Et siinä, joo. Ja jos mä saan pikkusen jatkaa vielä, niin jos me olisi nähty tämä ennen kuin tämä sota alkoi, niin me kaikki olisi katsottu sitä hyvin toisella tavalla todennäköisesti. Me olisi juuri kiinnitetty huomiota tähän onnettomuuteen ja siihen, mitä tapahtui. Siinähän näytetään aika liikuttavasti se, että mitä eläinkunnalle tapahtuu. Ja kun mä luin taas sitä librettoa silloin aikanaan, niin mä itkin suurin piirtein niiden eläinten puolesta. Ja nyt ei hirveästi enää niin kuin ollut mielessä ne eläimet ja se, vaikka se ympäristö on hirveän tärkeä asia. Niin just tässä hetkessä, niin se ei ollutkaan niin tärkeä asia. Joo. Jänniä jotenkin tilanteita. Mä mietin, Anna, sun uusinta Uusi Viipuri-kirjaa, kun se pohjautuu tämmöiselle historialliselle, se on historiallista jossittelua. Joo. Se pohjautuu suomalaisten välirauha-ajan suunnitelmalle rakentaa uusi Viipuri tälle Neuvostoliitolle menetetyn Viipurin tilalle. Kyllä, suunnilleen Pyhäjoen kohdalle, Joo. Pohjois-Pohjanmaalle. Niin, siinä on vielä tämä jonne on Rosatom. nousemassa, tiedämme Joo, kyllä mitä. Kyllä. Ydinvoimalla liittyy siihenkin jossitteluun. Sattumalta, joo. Ja tällaisessa jossittelevassa historiankirjoituksessa on jotenkin niin kuin vahva viittaus siihen, että on aika paljon sattumasta kiinni, että mihin se historia niin kuin mihin suuntaan se kääntyy ja mihin se liikahtaa. Mitä sä ajattelet nyt jotenkin sattumasta, sattuman kaupasta? No mä näen tämmöisen, tavallaan tämmöisen entäs jos historian kautta joka ikisen hetken. Mä oon hyvin paljon miettinyt sitä, että tämmöinen entä jos historia, niin se paljastaa sen, että me ollaan koko ajan risteyksissä, pienessä ja suuressa mittakaavassa. Me pienet kansat vähemmän ja mitä suurempi kansa, sitä suuremmissa risteyksissä he ovat ja tekevät myös päätöksiä muiden puolesta, jota me nyt ollaan nähty. Millaisia niin kuin katastrofaalisia, murhaavia päätöksiä on tehty ja millainen efekti sillä on kokonaiseen maanosaan ja maanosan niin kuin tämmöisiin kansallisiin identiteetteihin ja yksilöiden elämäntarinoihin. Me ollaan kaikki radikalisoiduttu jollain tavalla 3 viikon kuluessa, mä väitän. Jollain tavalla me ollaan vähän eri ihmisiä kuin 3 viikkoa sitten, joka on ällistyttävä, miten nopeasti se voi tapahtua. Kun me kuvitellaan, että me hitaasti muututaan ja opitaan asioita ja yhtäkkiä sieltä purskahtaa näkyvillä aika yllättäviä asioita jotenkin menneistäkin sukupolvista, niin sen takia mä olen nyt vasta oikeasti tajunnut muutenkin kuin lukemalla ja kirjoittamalla, vai jotenkin kuin elämällä, että tämän takia nämä hetket on niin unohtumattomia. Missä olit silloin, kun Kennedy murhattiin? Ja mä oon vähän sieltä, joo, varmaan sukupolvikokemus ja nyt alkaa todella ymmärtää. Ja mun täytyy sanoa, että mä oon sikäli onnekasta sukupolvea, että 90-luvun alussa ne käänteet oli kauhean onnellisia. Ne oli semmoisia, että kaikki on mahdollista. Neuvostoliitto murtui, Itä-Eurooppa vapautui, Berliinin muuri murtui, Saksat yhdistyivät. Se oli yhtä juhlaa. Muutama vuosi Tšernobylin jälkeen alkoi valtava semmoinen vapauden juhla. Ja mä olin hyvin pitkään sen lumoissa, että tämmöistä tämä tulee olemaan. Ja vasta jossain siinä 90-2000-luvun vaihteessa, ehkä vähän 2000-luvun alussa rupesi vähän mietityttämään, että tuliko tästä sittenkään onnellinen tarina. Ja tämä on tosi tärkeää, että me jaetaan näitä ajatuksia, siis puhumalla, kirjoittamalla, tutkimalla, tekemällä taidetta. Ja sitten jotenkin nyt on tietysti tullut selväksi se, että se onnellinen historia, että se on niinku hirveän perspektiivisidonnaista kanssa. Jos lukee vaikka jotain, niin kuin vaikka Svetlana Aleksijevitsin niin kuin neuvostoihmisen loppu, niin se jollain tavalla ehkä sit selittää sitä revanssihenkeä myös, mikä Venäjällä nyt tällä hetkellä on. Mutta Anton, sä haluaisit puhua siitä lohdusta. Jotenkin. Joo. Mistä sä oot hakenut lohtua nyt? No mä kerron ihan kohta, mä haluan vielä tuohon niinku Ysäri niinku
ajatukseen 90-luvusta just tuollaisena niin kuin onnellisena ja niin kuin jotenkin progressiivisena vuosikymmenenä tai näin, että niin kuin tavallaan isot muutokset on ollut positiivisia, niin se on kyllä semmoinen, mistä on tosi paljon ystävien kanssa puhunut. Tietenkin me eletään myös ajassa, jossa ysärinostalgia on niin kuin muutenkin niin kuin joka puolella, siitä on se 20 vuotta suunnilleen. Mutta se on tämän hetken yksi iso kertomus kanssa, kyllä. ysärinostalgia. Joo, mutta se on kyllä semmoinen, mistä on niin kuin itse hakenut tosi paljon toiveja. Se on ollut semmoinen vuosikymmen, jolloin asiat ei välttämättä ole mennyt faktisesti hyvään suuntaan, että ilmastonmuutosta on kiihdytetty ja ollaan rakennettu pohja tälle ilmastokriisille, jonka keskellä me nyt eletään, mutta silloin on tuntunut siltä, että mennään oikeaan suuntaan. Tasa-arvo edistyy ja näin. Ja sieltä mä oon sitä lohtua kyllä hakenut aika paljon Ysäriltä. Et mulla on tavallaan, jos miettii, että millaista taidetta mä oon kuluttanut nyt Ukrainan sodan aikana tai vaikka koronakriisin aikana, niin siinä on toisaalta se asioiden ymmärtäminen. Mä oon tosi paljon myös tietenkin nyt vaan doomscrollannut Ukrainaan liittyvää journalismia, mutta sotaelokuvat esimerkiksi kiinnostaa, sotakirjallisuus kiinnostaa, ja lohdun hakeminen just sen kautta myös, että ymmärtää, että tällaisiakin asioita on aiemmin koettu ja ihmiset on mennyt samanlaisista mankeleista läpi ja kokenut ihan näitä samoja asioita, koska semmoinen ainutkertaisuus myös pelottaa ja ahdistaa. Että jos me ollaan oikeasti jonkun täysin uuden äärellä, niin se on tosi ahdistava ajatus. Mutta sitten jos mä tiedän, että 100, 200 vuotta sitten, 30 vuotta sitten on koettu samoja asioita, niin se tuo lohtuu. Niin se on yksi. Ja sitten toinen on tosiaan se ysärinostalgia. Mä oon katsonut Teho-osastoa tosi paljon puolisoni kanssa. Ja se on kyllä silleen aika hyvä eskapismi. Ei ole kaikilta osin ikääntynyt kauhean arvokkaasti se sarja, mutta se on tuonut lohtua. Ai senkö takia mäkin aloin katsoa Seinfeldia. Seinfeldia. Katoit vai? Okei. Outoa. Eikö ole? Siis 90-lukua. Me ollaan katsottu vaimon kanssa siis Seinfeldia uudestaan just sen takia, että siellä on tämmöisiä pieniä tarinoita pelkästään. Että sehän on nimenomaan tikusta asiaa, huumoria. Ja päästään pakoon historian suuria kertomuksia siihen hyvin arkiseen komediaan. Ja se on toiminut. Se on tuonut mulle lohtua ja turvaa. Mähän on vähän teidän välissä, koska mä oon X-sukupolvea. Mä oon aina tämmöinen väliinputoaja. Siis muistan Neuvostoliiton ihan hyvin. Mulla on siitä ihan omia muistikuvia ja muistan myös Tšernobylin ihan okosti. Ja just tämän maailman avautumisen myös, vaikka mä en silloin ollut 18, niin mulle se merkitsi sitä, että joillain kavereilla alkoi olla pääsyä esimerkiksi sellaisiin asioihin kuin Sky Channel ja sellaisia asioihin kuin Transformers. Ja se oli mulla oli semmoinen valtava, ei ehkä taiteen, vaan enemmänkin viihteen nälkä. Et kun mä olin kasvanut siinä maassa, missä on 2 TV-kanavaa ja toisella on ampumahiihto ja toisessa on ehkä Koiviston puhe. Niin. Et saa jotain muuta ja maailma tuntuu avautuvan. Mä jotenkin, mulla tulee vähän sellainen nihkeä olo kanssa siitä, että ehkä ysärinostalgia, jos se on yksi semmoinen ilmiö, mitä mä ainakin jaan, että se on ehkä kaipuuta myös semmoiseen viihteeseen, siis semmoiseen jonkinlaiseen viattomuuden aikaan, en tiedä. Anto mainitsi tuon ilmastonmuutoksen, mun täytyy vaan siihen vielä napata kiinni, että kansainvälisessä politiikassa tuo 90-luku oli todella aika uskomatonta edistyksen aikaa sillä, että silloin oli Rion konferenssi vuonna 1992, mikä ei olisi ollut kylmän sodan oloissa mahdollista, ja luotiin pohja tavallaan tälle kansainväliselle ilmastopolitiikalle ja ympäristöpolitiikalle, ja nähtiin valtavia lupauksia sellaisessa asiassa kuin kansainvälinen oikeus, joka tällä hetkellä tuntuu niin hampaattomalta, että itse Martti Koskenniemikin puolustaa sitä, joka yleensä aina tietenkin kritisoi KV-oikeutta ja näkee sen Yhdysvaltojen tapana manipuloida maailmanjärjestystä, niin siinä aina mun mielestä tietää, että kansainvälisellä oikeudella menee tosi huonosti, mutta silloin 90-luvun alussa niin se kääntyi kohti etiikkaa ja me ajateltiin, että itse hyvä elämä on saavutettavissa kansainvälisillä sopimuksilla. Vapaa kauppaa, ihmisoikeuksia, ympäristön hyvinvointia. Että se mahdollisuudet tuntui rajattomilta siinä vaiheessa. Voi niitä aikoja. Mutta ehkä mulla antoi sulle kysymys vielä tästä sodasta. Onko tämä siis nostalginen sota? Jos ajattelee sitä Putinin pyrkimystä nyt sitten palauttaa jonkinlaista tämmöistä venäläistä imperiumia tai suurvalta-asemaa ja
ja kaikkia niitä analyysejä, mitä on siitä niin Neuvostoliiton romahtamisen traumasta tässä koko ajan ilmoilla. Niin onko tämä nostalginen sota? Kun sä oot kirjoittanut siis Nostalgia-nimisen kirjan, sen takia. Joo, siis kyllä tämä on Putinin näkökulmasta. Hänellä on entistävän nostalgian projekti päällä ja hän toimii niin kuin historiallisen mielikuvituksen vallassa, joka ei suuntaudu niin kuin eteenpäin, vaan nimenomaan taaksepäin. Et hän haluaa palauttaa tämmöisen laajenemishaluisen Venäjän, joka on kunniakas ja tosiaan laajeneva ja jota sitten pienemmät ja rajamaat sitten kunnioittaa ja antaa sen. Se ei ole Ysärin nostalgia. Se ei ole Ysärin nostalgia. Vastakohta. Nimenomaan, että 90-luku oli sitten, koska kylmä sota päättyi, siis objektiivisesti silloin kun se päättyi, mutta sitten toisella tavalla kylmä sota ei Vladimir Putinin ja muutaman muun päässä koskaan päättynyt, vaan että se vastakkainasettelu pysyi ja se oli semmoista nöyryytyksen aikaa se 90-luku. Ja tämä ei ole minkäänlaista niin kuin ymmärtämistä, vaan tämä on enemmän vaan, mä en viitti käyttää sitä sanaa tässä Suomen ja Venäjän suhteessa, koska siinä on ikävä kaksoismerkitys. Mutta siis, että on niin kuin ulkopoliittisen instituutin tutkijana tässä. Joo, tai siis puhun toki omasta puolestani, mutta se aina niin kuin ymmärretään väärin tai sillain, että siinä on semmoinen pieni hyväksymisen sävy, että otetaan nämä intressit sitten huomioon. Joo. Mitä te muut ajattelette tästä? Nyt mua alkaa omat vitsit turhaan naurattaa, vaikka tässä on vakava kysymys, koska mä ajattelen niin kuin sitten. Vielä tuosta sodan nostalgiasta heitän sen, että on myös niin kuin Putinin pään ulkopuolella, niin monet mun kuplassa on niin kuin päivitelleet tätä sodan vanhanaikaisuutta, mihin sä viittasit tähän jatkumoon. Että metallia tunkeutuu ihmisen lihaan ja sitten, että meidän Twitter-feedi on täynnä polttopulloja yhtäkkiä. Että se on niin kuin hyvin vanhat teknologiat ja siinä mielessä niin kuin vanhojen aikojen haamut. Barrikaadit ja polttopullot, vanhat parisilaiset niin kuin keksinnöt jotenkin tässä. Joo. Pariisin kommunia Kiovassa. Joo. Niin. Ja mulla tuli nimeäminen mieleen Putinista, kun hän kehittää näitä tämmöisiä erilaisia hämmentäviä, provosoivia, täydellisen valheellisia nimityksiä, niin mä rupesin nyt kuunnellessani sinua miettimään, että ehkä tämä sotilaallinen erityisoperaatio, joka paraikaa on käynnissä, niin sitten se yhtäkkiä nimetään varmaan suureksi isänmaalliseksi sodaksi sitten, kun on sen hetki. Niin. Ja sitten se on se virallinen nimitys sitten tämän jättikokoisen maan sisäpuolella. Joo. Suuri isänmaallinen erityisoperaatio. Niin, mutta Venäjällähän on siis tämmöinen kansallinen vapaa päivä kuin niin kuin tämmöinen operaatioiden, vai onko se erikoisjoukkojen tai tämmöisten erityisoperaatioiden päivä. Tämä todellisuus on semmoista, että fiktion on ajoittain vaikea kehittää mitään näin järisyttävää kuin pelkästään nämä nimet. Anton, se jo vähän avasit, että mihin sä oot niin tukeutunut tässä. Mutta mitä te muut, onko teillä ollut millaisiin jotenkin taideteoksiin tai ikään kuin menneisyyden tulkintamalleihin te itse olette jotenkin tukeutunut tässä oudossa niin kuin sattumanvaraisessa tilanteessa? Olette sitten hakenut tätä tämmöistä lohtua jostain? Ehkä olisi pitänyt enemmän hakea sitä lohtua. Mä yritin katsoa tämmöistä korona-aiheista tiedotustilaisuutta, kun mä ajattelin, että se olisi jotenkin turvallista mennä takaisin siihen. Koronanostalgia. Niin nimenomaan, että mä juon sitä kahvia ja katson sitä tiekkaria. Mutta en pystynyt millään keskittymään, mutta sen sijaan mä olen hahmottamaan semmoista kuvitteellista virkamieshahmoa, joka on sekä tsaarin ajan virkamies että neuvostoajan virkamies, mutta myös suomalainen tsaristisen perinteen omaksunut kelpo byrokraatti. Hän on Putinin režiimin virkamies. Hän on Rosatomin virkamies, joka paraikaa karauttaa sinne Tšernobyliin ottamaan sen ukrainalaisilta kollegoilta haltuun. Tämmöinen niin kuin aika gogolilainen, kafkamainen hahmo, joka on niin kuin hyvä ja paha, niin kuin kukin yksityishenkilökin on. Että hänellä on se virkavastuu, joka on muuten fantastinen sana. Mä en ihan ymmärrä, mitä se tarkoittaa, mutta aina kun mä kuulen sanan virkavastuu, mä oon itse virkamiehen tytär ja mä ollaan niin kuin sitä edesmenneen faijan perintöä ymmärtää, mitä tarkoittaa virkamiehen vastuu. Ja se, että me kuitenkin hallintoalamaiset haluamme luottaa virkamiehiin silloin, kun he kertovat ydinvoimalla onnettomuudesta tai he kertovat koronapandemiasta, niin meillä on oikeus luottaa. Ja meidän
yhteiskunta rakentuu luottamukselle. Senhän takia me selvitään tästäkin jamasta, tästäkin henkisestä jamasta tällä hetkellä, koska me luotetaan toisimme. Et mulle se niinku yksityishenkilö, valtiovalta, luottamus sieltä tänne, sieltä takaisin, nämä on semmoisia, mitä mä nyt mietin, ja mulla on se virkamies jotenkin semmoisena vähän niin kuin pahvihahmona. Eli Ja mä käyn niin kuin dialogia tämän virkamiehen kanssa. Eli missä samalla tavalla kuin mennään? korona-aikana sä oot luottanut ehdottomasti Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen Kyllä, virkamiehiin, juuri niin näin. nyt Mika Aaltola. Kyllä, ja tässä ei käy ole niin kuin- sarkasmia. Mä niin Joo. kuin oikeasti vilpittömästi tarkoitan sitä, että mä haluan sen luottamuksen virkamieskuntaan ja asiantuntijoihin. Ja mä haluan, se mitä mä oon tässä oppinut viimeisen 2 vuoden aikana, niin mä haluan nyt laventaa sen tähänkin tilanteeseen. Se voi kuulostaa aika vähän infantiililta, mutta Joo. mitä meillä on, jos ei ole Seinfeld. luottamusta? Niin, mä en ihan saa kiinni tosta noin, koska Eikö sä luota mun sanaan? mä ajattelen tietysti sit vähän niitä venäläisiä ja sitä, niin kuin sitä uskomatonta semmoista uskoa. Mutta siihen sehän niin ei kuin- olekaan luottamuksen yhteiskunta. Niin, se on totta. Se ei ole. Tässä on valtava ero tuossa rajassa, miten me ehkä naivistikin, mutta meillä on Joo. oikeus luottaa tiettyyn pisteeseen saakka, koska tämä on oikeusvaltio. Joo. Liisa-Maija, ootko sä hakenut lohtua jostain? No, tämä taide kaikkinensa on vähän vaikea asia mulle niin kuin lohtuna tai viihdykkeenä, koska se on mun ammatti, tai mun ammatti on sen tutkiminen, musiikin tutkiminen, oopperan tutkiminen. Niin ehkä ne mun lohdut löytyy vähän muualta ja se on välillä tosi ikävää. Se musiikki, jota mä olen rakastanut, niin se on yhtäkkiä mun työ, se on vähän erilainen näkökulma sit siihen. Mutta mun lohtu tulee ehkä kissoista. Näin Joo. pienestä asiasta siitä, että se on siinä, se terapoi mua. Se on mua varten siinä mun sylissä sen hetken, kun se on. Ja se ehkä lohduttaa mua tässä, näin pieni asia tässä kauheudessa. Kissavideot. Ei edes kissavideot, vaan ihan ne mun 2 omaa. Joo. Mutta sitten mä mietin vielä nyt, että palata vielä tuohon oopperaan ja tähän tilanteeseen, missä me ollaan, että mitä taide ikään kuin, tämä on nyt hirveän iso kysymys, mutta tämä on meidän otsikossa, ja mä haluan sen vielä käsitellä tähän loppuun, että mitä taide ikään kuin voi tuoda meidän semmoiseen yhteiseen muistiin, mitä nyt vaikka historian kirjoitus tai niin kuin jotenkin tieto ei sitten ehkä voi tuoda. Haluatko sä Liisa-Maija aloittaa rikkomalla mä jään tähän vaikeaseen kysymykseen, No kun sä mä oot ammattilainen? ihan vähän voin sitä alustaa siinä mielessä, että mä ajattelen, että taiteen tehtävä on moninainen tietenkin, mutta yksi sen tehtävistä on muistuttaa. Ja nyt jos ajattelee tätä tematiikkaa, mikä nyt tässä Tšernobyl-operassakin on, että se kysymys on katastrofista, niin onhan meillä hirveän paljon sellaisia oopperoita, jotka muistuttaa meitä historian vaikeista tapahtumista, aina Trojan sodasta, Ranskan suureen vallankumoukseen, Suomen sotiin. Näistä kaikista on kirjoitettu oopperoita ja niiden tehtävä on mun mielestä tässä ajassa muistuttaa meitä niistä asioista. Tietenkin toinen kysymys on sitten, että mistä taide ei muistuta. Ja tämähän on tietenkin iso kysymys, että mitä me unohdetaan ja mitä me ei muisteta. Mutta kyllä mä niin kuin oopperan kohdalla ainakin ajattelen niin, että se muistuttaminen on tärkeää. Että kun teos otetaan, no tietenkin se, että minkä takia joku teos otetaan ohjelmistoon, siinä on taas oma vaikea poliittinen systeeminen tausta, mutta usein pyritään ajattelemaan niin kuin järkevästi ja miettimään, että mitä se teos saattaisi sanoa tässä ajassa, mitä se saattaisi meille muistuttaa. Joo. Ja tämä tietenkin osuu ihan uskomattoman hyvin nyt tämä opera tähän aikaan, että ei tätä ei tietenkään ole suunniteltu. Näin ei koskaan käy, koska opera on niin kuin taidemuotona niin raskas, vaatii paljon resursseja, vaatii paljon aikaa, vaatii suunnittelua. Että asiat menee jo ohi, jos ruvetaan tekemään jostain tietystä asiasta, niin se on jo unohdettu kauan sitten. Mutta tässä nyt kävi vaan tällainen ihmeellinen tuuri. Joo. Mutta mä ajattelin jotain muita taidemuotoja, vaikka nyt, no Anton, sä oot niinku elokuvaan erikoistunut ja
Että sitten toisaalta niin elokuvaa vaikka on niin käytetty myös niin paljon semmoisten niin ikään kuin historiallisten tapahtumia, vaikka nyt ihan sodankäynnin välineenä, propagandana ja tämmöisenä näin, että se niin kuin elokuvataiteessa taas se niin kuin ajankohtaisuus ja historian tuottaminen on ehkä niin kuin, enemmän framilla, mitä sä oot mieltä? Joo, kyllä. Mä uskon, että se just niin kuin elokuvan populaarius lajityyppinä, niin se tukee sekä ajatusta just siitä muistuttamisesta ja siitä, että elokuva voi tarjota meille niin kuin jonkunlaisen sellaisen yhteisen niin kuin kokemuksen tai yhteen käsityksen siitä, että mitä joku historiallinen ajanjakso on voinut pitää siellä, koska elokuva on niin populaari ja laajalle levinnyt niin kuin taiteenlaji ja helposti lähestyttävä taiteenlaji, samoin kuin vaikka televisio, jos mietitään televisiosarjoja, niin mä uskon, että HBO:n Chernobyl-sarja parin vuoden takaa niin on levinnyt aika paljon laajemmalle kuin vaikka Svetlana Aleksijevitsin kirja, johon se osittain perustuu. Et siinä on niinku se, ja sitten siinä on ilman muuta toi propagandapointti sit toisena, että jos miettii nyt vaikka jotain, en mä tiedä, vaikka niinku Vietnamin sodasta tehtyjä elokuvia, niinku amerikkalaisia elokuvia, ja katsoo, että millaista elokuvaa on tehty Hollywoodissa niinku Vietnamin sodan aikana. Vihreät Baretit John Waynein elokuva, joka on niinku todella niinku puhdasta jenkkipropagandaa versus sit, mitä 10 vuotta myöhemmin, vaikka ilmestyskirjan Nytin kohdalla, niin siinä näkyy myös niinku hyvin se, että miten ja millainen voima sillä elokuvalla on myös niinku muuttaa meidän käsitystä jostain historiallisesta tapahtumasta. Tämä oli tämmöinen hyvin rönsyilevä vastaus. Joo. Ja sitten jos niinku, haluaa palata näihin niinku ysäri-telkkari-juttuun siihen, että se niinku toinen puoli sitten tässä televisiokulttuurissa on nämä niinku live-sodat, että 90-luvulla alkoi olla näitä tämmöisiä niinku televisiosotia. Kummatkin Irakin sodat oli televisiosotia ja näin, että se on toisaalta ehkä myös hyvä muistaa semmoinen sen asian kääntöpuoli. Tuohon kysymykseen taiteesta vielä, niin semmoinen havainto sosiaalista mediasta silloin Ukrainan, se on väärin sanoa Ukrainan sota, kun se on Venäjän sota. Venäjän sodan ensimmäisinä päivinä aika moni kollega voivotteli, että mä en pysty kyllä yhtään keskittymään nyt mun uuden romaanin kirjoittamiseen. Ja kaikki olivat tietysti hyvin tietoisia, että todella first world problem, että mä en nyt pysty ollenkaan keskittymään mun työhön. Me kaikki huomattiin se, että kynä putosi kädestä, mitä tahansa olikin tekemässä, niin on todella vaikea. Ja musta se oli erittäin terve reaktio. Että ei kerta kaikkiaan nyt tässä, että siis siinä tulee semmoinen taidetta taiteen vuoksi kriisi, että onko se kauhean kiinnostavaa, kun mä tässä haen oman kieleni rajoja. Kiinnostaako se oikeastaan ketään, onko sillä mitään merkitystä? Se on musta ihan okei, että semmoisen kriisin käy läpi, että olisiko kuitenkin hyvä, että mä olisin yhteyksissä tähän maailmaan, että ei vaan mun kehollisuus on sinänsä ihan tärkeä asia, mutta että jospa mun pitäisi olla yhteyksissä näihin muihin kehoihin, koska me olemme hyvin kuolevaisia ja paljonko meillä on aikaa, paljonko sinulla on aikaa. Et se on ihan hyvä semmoinen täräytys, koska me ei olla enää syvässä rauhantilassa edes Suomessa. Siellä valmiustila on nostettu ja me ei olla enää siinä tilassa kuin 3 viikkoa sitten. Ja musta se on ihan hyvä, koska me oikeasti eletään täällä vaan kerran. Niin tämä voi olla semmoinen havahtumisen ja oivalluksen paikka itse kullekin. Joo, mä oon ihan samaa mieltä tuossa, että sehän täräytti tietenkin monen arjen jatkuvuuden ja merkityksellisyyden, se sodan alku siinä. Jotenkin, jos taiteelle saa tässä nyt niin kuin nimetä muita tehtäviä vielä, niin mä näen myös semmoisen tehtävän näinä aikoina, kun siis nykyteknologialla siihen madonreikään niin kuin voi ajautua semmoisella vielä niin kuin syvemmällä ja niin kuin isommalla voimalla kuin aikaisemmin. Että mun mielestä se ajatus ekasta, siis Persianlahden sodasta semmoisena televisiosotana, niin tuntuu kauhean viattomalta, että se tuli olohuoneisiin. Joo, okei, tuli 8:30 15 minuutiksi. Et nyt mä voin katsoa oikeasti mun sosiaalisesta mediasta videoita Harkovan mattopommituksesta niin kuin pitkälle myöhään yöhön, ja mä oon aivan oman kontrollini varassa siinä. Et ehkä näissä niin kuin nykyisessä mediatulituksessa niin yksi taiteen rooli olisi myös muistuttaa, että on muutakin. Että on sitä lohtua kanssa ja niin kuin muita teemoja. Mä oon kyllä samaa mieltä. Mä en ikinä, kun tätä on kysytty, niin oon niin kuin neuvonut, että älä seuraa maailman tilannetta, kun ihmiset valittaa sitä. Vaan kollegani Charlie on sanonut mun mielestä hauskasti ja konkreettisesti, että tee semmoinen Ukrainan sotakatsaus 2 kertaa päivässä.
pysyt hyvin mukana, mutta sun koko elämässä ei imeydy siihen reikään tavallaan, mikä on loputon. Joo, ja toi on niinku semmoinen ongelma, jonka kanssa varmaan kaikki niinku sosiaalista mediaa käyttävät ihmiset niinku joutuu henkilökohtaisesti kamppailemaan, mutta myös se jotenkin se niinku julkisen mediatilan niinku rakentuminen tämmöisissä tilanteissa, se on kyllä aika hurjaa kanssa, että se yksi uutistapahtuma ikään kuin valtaa sen kaiken niinku huomiokyvyn. Ei ole oikein mitään muita tapahtumia sit maailmassa helposti. Se on myös oman tunnon kysymys. Mun kanssa mä kamppailen, että onko tämä sitä, että mä haluan olla silminnäkijä, mä haluan olla todistaja tälle, mä en halua sivullinen, mutta onko siinä myös jotain semmoista niinku voyeuristista, jotain niinku sotaturismia, että siihenkö mä sitten kuitenkin lipsahdan, vaikka mä itse kyllä uskon, että siinä on enimmäkseen sitä, että mä haluan ymmärtää kaikkia aikaisempia sotia nyt sen varassa, mitä mä voin itse niin kuin aikalaisena nähdä, että mä oikeasti haluan ymmärtää, mutta mä pelkään sitä, että kuinka paljon siinä on niin kuin itse sotaturismia myöskin. Sä Anton mainitsit tuossa ennen keskustelua mulle sellaista videopelistä, jossa pääsee ikään kuin kokemaan jotain tämmöisiä. Joo, mä eka niin haluan vielä nopeasti jatkaa tuossa, kun puhuit tuosta, niin että miten tällaiset isot tapahtumat just niin valtaa mediatilan, niin tuntuu, että media on nyt niin 3 viikkoon pystynyt hirveästi muuta tuomaan ihmisille kuin Ukrainan sotaa, mikä tietenkin johtuu siitä, että ihmisiä ei ole hirveästi kiinnostanut mikään muu kuin Ukrainan sota. Ja se on kyllä niin kuin tosi kiinnostavaa ja niin kuin aika silleen, niin kuin iso ongelma just journalismin kannalta. Just, Hesarin toimittaja Petja Pelli puhui pari viikkoa sitten Uutisraporttipodcastissa siitä, että on niin kuin näitä IPCC-raportteja, on niin kuin tämä ilmastonmuutos, joka on tämä niin kuin oikeasti aikamme isoin uutisaihe, joka ei saa nyt ollenkaan näkyvyyttä. Ja sitten jotenkin vaan semmoinen ajatus siitä, että kun me ollaan niin kuin sosiaalisessa mediassa tulee tällaisia mikrotrendejä nykyään, jotka niin kuin trendaa tosi lyhyen aikaa. Sitten vaan semmoinen ajatus siitä, että onko niin kuin tällaiset isot uutistapahtumatkin niin kuin mikrotrendejä tavallaan, että tulee hetken aikaa se piikki, jolloin kaikki on tosi kiinnostuneita ja sitten se unohtuu ja tulee niin kuin seuraava. Ehkä tai jotain tämmöistä näin. Kyllä, joo. Mutta toi vaan tuollaisena irtoajatuksena. Siis mä oon tekemässä juttua just siitä, että mitä videopelit voi opettaa meille sodasta, ja mä en nyt ihan tiedä, että miten tämä nivoutuu tähän meidän keskusteluun, mutta se nivoutuu, kokeillaan. Silloin kun Venäjä hyökkäsi Ukrainaan 3 viikkoa sitten, niin tällainen This War of Mine-niminen videopeli nousi latauslistoilla. Huomattavasti se on siis vanha puolalainen peli 8 vuoden takaa. Siinä pelataan siviileinä tällaisessa niin kuin sodan tuhoamassa kaupungissa, ja se on musta niin kuin tosi kiinnostava, todella rankka pelikokemus, ja sen myötä on just niin kuin miettinyt paljon sitä, että mikä on niin kuin, miten hyvin taide voi ja miten hyvin sen pitää niin kuin kuvata tällaisia niin kuin isoja kriisejä. Tavallaan niin kuin ajatus sotapelistä, niin sotapelien kohdalla puhutaan tosi paljon realismista ja autenttisuudesta, mutta se usein palautuu lähinnä siihen, että on realistisesti simuloidut tankit ja niin kuin oikeat aseet. Mutta tavallaan se, että miten lähelle sitä niin kuin oikeaa sodan kokemusta voidaan videopelin tai vaikka elokuvan kohdalta päästä. Mun käsitys on kuitenkin, ja nyt on lukenut aika paljon ihmisten kertomuksia siitä, että mitä sodankäynti oikeasti on. Että se on niin kuin 95% odottelua ja sitten 5% ihan niin kuin hirvittäviä asioita. Niin tavallaan myös se, että kun videopeleissä ja elokuvassa jossain määrin televisiossa ilman muuta, niin siinä on sitten kuitenkin aina myös se niin kuin viihdyttävyys ja palkitsevuus, jotka on sellaisia asioita, että se on sellaista tasapainottelua, niin tavallaan se, että minkä verran pystyy niistä uhraamaan, kuinka lähelle sitä niin kuin todellista kokemusta voi sen niin kuin taideteoksen viedä, ennen kuin se muuttuu oikeasti vaan niin kuin mahdottomaksi. Tämä videopeli, josta puhuin, niin se on hyvin pelillinen, se on palkitseva peli, mutta sitä on silti tosi vaikea pelata, koska se on niin lähellä oikeita tai hirveitä asioita. Kiinnostavaa. Tuleeko siitä sellainen, niin tämä sana voyeurismi, tämmöinen niin tirkistely, niin kuin halu tietysti, joka kaikille, se on niin kuin hirveän inhimillinen tunne, mutta tuleeko siinä semmoinen fiilis, vai onko se? Mä uskon, että se on niin tehty ihan oikeasta lähtökohdista se peli. Sen lisäosan nimi oli The Little Ones, joka viittaa siihen, että siihen on nyt tuotu myös niin kuin kärsivät lapset mukaan, niin ehkä siitä tuli vähän sellainen,
Olisin ehkä ainakin nimennyt tämän lisäosan eri tavalla. No niin, kuulostaa siltä, että mä en ehkä tuohon. Joo, mulle kanssa tuli Seinfeld ikävä tää. Joo, kyllä. Liittyen Tšernobyliin ja tämmöiseen niin kuin tavallaan sydämettömyyteen, mutta mä en ole ihan varma, onko se sydämettömyyttä vai onko se ajallista etäisyyttä. Just ennen koronaa mä olin 2 kuukautta Tartossa ja suoraan mun kämppää vastapäätä oli tämmöinen escape room, jota mä en oikeasti ymmärrä. Musta elämä on muutenkin aika pelottavaa. Miten kukaan haluaa mennä sellaiseen, mutta joka tapauksessa yksi teema, Pripyat. Joo. Ja Tartosta 86 toukokuussa haettiin miehiä 5 yöllä. Miehiä vietiin, nuoria miehiä vietiin putsaamaan Pripyatia ja sinne Tšernobyliin, sinne katolle, pesemään sitä kattoa. Ja Tarton kaupungissa on escape room, jossa yksi teema on Pripyat. Sitä mä en voi ymmärtää, mutta mä en ole varma, onko se, vaan että mä koen sen sydämettömänä, vai että onko siinä jo tämmöinen ikään kuin joku etäisyys, jonka varassa On sillä voidaan varmasti. pelata. Niin. Se on myös ihan niin kuin yleinen videopelien ja elokuvien, myös niin kuin esimerkiksi kauhuelokuvien Mutta aiheessa. Tartossa, josta niin kuin mun fai ja mun ukki vietiin sinne. Siis ja se tuli takaisin ja sitten se sairastui syöpään. Vaikea niin kuin ulkopuolisena sanoa, että mikä tuossa on toi, että se vetää puoleensa. Mutta aika iso mylly lähti heti pyörimään. Mulla oli vielä tuosta niin kuin IPCC mainitsit ja miten ilmastonmuutosaikamme niin kuin tämä eksistentiaalinen uhka jää kans nyt hirveän ymmärrettävästi tämän suurvallan aloittaman hyökkäyssodan jalkoihin ainakin hetkeksi aikaa. Varmaan se sieltä tulee takaisin, mutta mulle tulee siitä tämmöinen ajatuksellinen linkki tähän Tšernobyliin myös, että mä en ole nähnyt tätä oopperaa ikävä kyllä, että täytyy tunnustaa, mutta noin niin kuin ympäristöpoliittis-historiallisesti, niin Tšernobyl edustaa myös vähän semmoista tietynlaista väärin tunnistamista, jossa ajatellaan, että se niin kuin modernin teknologian suhteen semmoinen niin kuin kuolettava tavallaan tämmöinen niin kuin faustilainen tragedia on ydinvoima. Että se on se uhka, jossa meille luvataan joku vaurauden sampo, mutta sitten se räjähtää käsiin ja aiheuttaa tämän ympäristökriisin, kun siis nytten lisääntyneen tiedon muuta, esimerkiksi 90-luvulla me tiedetään, että se on hiilivoima, fossiiliset polttoaineet, joka on tämä moderniin projektiin sisältyvä todellinen uhka, eikä ydinvoima. Vanhat kunnon polttomoottorit ja Kyllä. englantilaiset myllyt. Näin. Joo, niin tämä on niin semmoinen yksi, että monihan tässä joutuu myös Euroopassa, erityisesti Saksassa, miettimään ydinvoimasuhdettaan uudestaan tällä hetkellä. Joo. Kiinnostavaa. Hei Maija, onko meillä yleisökysymyksiä tullut? Oli. Sori, mä otin sen tohon noin. No niin, tällainen kysymys, että mikä historiallista mullistusta käsittelevä taideteos on kolahtanut teihin ja miksi? Mikä historiallista mullistusta koskenut taideteos on kolahtanut ja miksi? Kuka haluaa? Kenellä on niin kuin ensimmäisenä takataskussa? No, Liisa-Maija. tämä ei ole kovin kaukana historiassa tapahtunut asia, mutta Linnan täällä Pohjantähden alla, joka kuitenkin suomalaisessa mittakaavassa kertoo aika merkittävää historiaa. Kerro vielä, että miksi? Siksi, että se oli ensimmäinen teos, joka valotti sitä historiallista tilannetta edes vähän tasapuolisesti tai pyrki katsomaan niin kuin molempia puolia, koska meillähän oli kerrottu tämä toinen historia. Voittajan historia aina kerrotaan ensin. Ja se tapa, millä Linna siinä puhuu sitten kokonaisuudesta ja myös tämän toisen puolen historiaa kertoo, niin se oli mun mielestä todella vaikuttavaa. Joo. Todella järkyttävää. Ja nyt mä en enää uudestaan pysty lukemaan kaikkia kohtia. Musta ne ottaa niin koville. Entäs muut? Mulla tuli todella yllättävä assosiaatio. Ei olisi tullut 3 viikkoa sitten. Mulla tuli ensimmäisenä mieleen Delacroix'n Vapaus barrikaadeilla. Tämä on todella outoa ja hirveän pateettista ja dramaattista. Mä en oikein ymmärrä itsekään, miksi se tuli mulla mieleen, mutta ehkä se on... Me puhuttiin vähän barrikaadeista. Me puhuttiin barrikaadeista, joo, niin jollain tavalla se, että se mun maalaus tuli ensimmäisenä mieleen, niin se liittyy luultavasti siihen, että mä salaa toivon,
että toi suuri itäinen naapuri, että siellä niin kun me ei voida tuoda sitä vapautta ja demokratian ideaa heille, koska se ei voi tulla meiltä ulkopuolisilta, ulkomaalaisilta agenteilta. Se täytyy tulla heitä itseltään, niin mä jotenkin salaa toivon, että siellä vapaus nousee barrikaadeille. Se tietää verenvuodotusta, mutta mä silti heille, heidän itsensä, sen 144 miljoonan ihmisen edestä mä sitä toivon. Mä en tiedä, onko tämä sopivaa. Se on ulkovaltojen asioihin puuttumista, jota minä olen 70-luvulla oppinut, että sellaista ei saa tehdä. Ei. Mutta näin meidän kesken tässä. Joo, ei kerrota kenellekään. Anton. Joo, erittäin hyvä kysymys, johon olisi pitänyt osata varautua. Yritin tässä kuumeisesti miettiä jotain, mutta eipä tullut oikein mitään mieleen, joten kyllä mä varmaan sanon sen ilmestyskirja Nytin, joka on mun niin kuin all-time lempielokuvia ennen kaikkea niin kuin pidennettynä Redux-versiona. Kertoi Vietnamin sodasta aika niin kuin vihaiseen ja niin kuin kiinnostavaan sävyyn ja niin kuin sodan mielettömyys ja kaikki tällainen. Ei mulla ole siitä hirveästi tässä nyt sanottavaa, mutta se on elokuva, joka on niin kuin vaikuttanut mun elokuvakasvatukseen tosi paljon. Joo. Antto. Mä oon myös miettinyt niin kuin sotaa käsittelevää kirjallisuutta tässä viime viikkoina. Tietenkin mun yksi suosikki genressä on toi Norman Mailerin Alastamat ja kuolleet, mikä sijoittuu Tyynämeren saarille toiseen maailmansotaan. Se on ollut jotain, missä on niin kuin ehkä niin se on jättänyt sellaisia niin kuin taidekokemuksen muistijälkiä ja pistänyt kuulijan liikkeelle niin kuin isosti. Toinen vähän erilainen sitten suosikki olisi toi Don DeLillon iso romaani Alamaailma, joka kertoo taas. Olen kuullut, että sä oot aikaisemminkin. Joo, siis mä ajattelen sitä kirjaa niin kuin päivittäin käytännössä, niin minkä sitä pääsee. Mutta kyseessä on siis kylmän sodan kuvaus ja nimenomaan maanalaisen historian kuvaus siitä kylmästä sodasta ja sen päättymisestä. Joo, se on kyllä hieno kirja. Mä ajattelen nyt kyllä tosi aktiivisesti tätä mainittua Svetlana Aleksijevitsin Tšernobylistä nousee rukous -kirjaa, joka on sellainen dokumenttiromaani, perustuu tämmöisiin niin kuin todistajan lausuntoihin siitä Tšernobylin ydinonnettomuudesta. Ja se oli kyllä mulle raju kokemus, koska se on sellainen uskonnollinen teos samalla, että se Tšernobylin se kokemus niille monille ihmisille, jotka on sen niin kuin kokenut, niin se on melkein semmoinen niin kuin metafyysinen, uskonnollinen, just sellainen, se on pitkä rukous se kirja, niin kuin se otsikko sanookin. Mutta nyt mä aloin suhtautua siihen kriittisesti tuon sun viimeisimmän kommentin kautta, että ehkä se on niin kuin sellainen niin kuin uskonnollistaminen tai metafyysistäminen, tämmöisen niin kuin historiallisen tapahtuman rakentaminen ikään kuin tämmöiseksi myytiksi. Että kyllä sen kanssa pitää varmaan olla aika varovainen kanssa, ettei siihen liikaa sitten niin kuin, luo sellaisia merkityksiä, jotka sitten kahlitsee vaikka jotain tulkintoja siitä, että miten nyt vaikka ilmastonmuutokseen sitten suhtautuisi. Niin kuin, siis John Maynard Keynesin, suuren ekonomistin, suuhun laitetaan sellainen siteeraus, että kun häntä siis syytettiin siitä, että hänen, joku lehtimies muistaakseni, että hän oli muuttanut mielipidettään jostain talouspoliittisesta toimenpiteestä, niin hänen vastauksensa oli legendaarinen ja se oli, että when facts change, I change my mind. What do you do, sir? Haaste. Niin mun mielestä se pätee niin kuin nimenomaan ilmastonmuutokseen, tiedon lisääntymiseen ja sitten sellaiseen asiaan kuin niin kuin sotaa käyvä suurvalta naapurissa. Että meillä on täys oikeus muuttaa meidän käsityksiä ja prioriteetteja, mitä tulee. Ja jopa niin kuin käsityksiä kokemuksista. Et sitten jos ajattelee Aleksijevitsin niin projektia, että kyse on semmoisesta kokemuksen kirjaamisesta, aitoja kokemuksia nyt erilaisista asioista. Niin että ne kokemuksetkin on tietysti niin kuin historian, niin kuin jotenkin historian vankeja, että niidenkin on ehkä sitten pakko muuttua, kun tilanteet muuttuu. Joo, ja tämä opera, jonka ansiosta me tässä ollaan keskustelemassa, niin siinähän jo operan nimeä myöten, ja sitten se hienosti toistuu siellä operan loppupuolella se, että miten on vaikea uskoa asioihin, joita ei näe. Ja taide tekee ne näkyviksi. Että siis säteilyä ei voi nähdä. Sitä ei nähty keväällä 1986. Oli hyvin vaikea uskoa, että on vaara, joka leviää Euroopassa. Koronavirus ei näy. Se ei näy. Ja luultavasti, että
jos koronaviruksen näkisi jonain semmoisena parvena, niin meillä olisi hyvin paljon vähemmän denialisteja. Ilmastonmuutoskin on semmoinen, Niin. että siis muistaakseni edesmennyt Ilkka Hanski käytti joskus semmoista vertausta, että jos me nähtäisiin, että taivaan väri muuttuu sitä myöten, kun ilmastonmuutos etenee, Kun hiilidioksidi lisääntyy. niin, että se ei olisi enää se ihana turvallinen sininen, vaan että sieltä alkaisi nousta muita sävyjä, niin silloin olisi vähemmän denialisteja. Tämä on taiteen tehtävä luoda sitä niin kuin lakmustestiä, että uskotko nyt, ymmärrätkö nyt, oletko mukana vai haluatko pysyä statistina jotenkin. Semmoinenkin on mahdollista. Joo. Se on nyt tämä uusi elokuva, missä on Leonardo DiCaprio pääosassa, tämä ilmastonmuutoselokuva, sanoit sen nimi. Don't look up. Niin, siinä on tämä sama idea, Joo. että sitten se myöskin sen, minkä näkee, siinä on se ilmastonmuutos, sitä esittää tämmöinen komeetta, että sitten kun sen näkee, niin sitten sekin on mahdollista niin kuin olla näkemättä, jos vaan haluaa tarpeeksi paljon. Oliko muita kysymyksiä? Muuta. Yes. Milloin aika on kypsä käsittelemään kriisiä taiteessa? Todella hyvä kysymys. Mä muistan viime kesänä jossain porukassa mä kysyin, että hei, haluatko joku nähdä näytelmän koronasta? Kaikki huusi, ei haluta nähdä näytelmää koronasta. Mutta olen miettinyt ihan täsmälleen samaa, että koska, siis me tiedämme, että on kaupallisia pyrkimyksiä tietenkin välittömästi, nyt jo käsikirjoitetaan varmasti jotakin, mutta taiteessa, mikä on sopiva etäisyys? Ei ole varmaan mitään ajallista patenttiratkaisua, että Ei, mutta hyvä korostaa, että jonkinlainen etäisyys varmaan on tarpeen, että saadaan se etäisyys, kriittinen reflektio ja luova potentiaali käyttöön. Varmaan voisi kuvitella, että se myös vaihtelee taidelajeittain, että ajantasakohinaan, en mä tiedä, siis on esseekin, se on kaunokirjallisuuden laji, voi sopia hyvin niin kuin kirjoittaa joku, koittaa valaa niin kuin nykyhetken poliittiset tunnelmat yhteen esseeseen, mutta kunnianhimoinen romaani, elokuva, ooppera, niin siihen voisi kuvitella, että menee vielä aikaa. Toisaalta tahti on kiihtynyt. Me jotenkin odotetaan, että tulee nopeammin. Et biisit on lyhyempiä, että jollain tavalla ehkä se kiihdyttää sitä prosessia. Joo. Ja ehkä semmoinen, että sit kun ollaan kriisissä, niin usein kriisiin ei mahdu välttämättä hirveän montaa totuutta, jotenkin hirveän montaa näkökulmaa. Niin jos me ajatellaan vaikka, miten me täällä Suomessa suhtaudutaan Ukrainaan, niin meillä on aika yhtenäinen rintama ja niin kuin tulkinta siitä sodasta. Että voi olla, että sitten sen jälkeen, kun se niin kun alkaa saada enemmän sävyjä ympärilleen ja just pystyy sitten ehkä kiinnittämään katseensa semmoisiin asioihin, joita ei aluksi näe, niin sitten on niin kuin taiteen vuoro astua jotenkin kentälle tai taideteokseen. Valitettavasti myös kyynistymistä tulee Kyllä, sitten. no se on sitten just, kun tämä kuheruskuukausi, ikään kuin sen solidaarisuuden aika, niin kuin oli koronankin alussa, se fantastinen solidaarisuuden tunne. Mä toivon, että tämä ei mene nopeasti ohi semmoinen, että ruvetaankin kyynisesti. Hinta. Mä luulen siis kuitenkin, että tässä siis länsi tällä hetkellä niin kuin ihan suoraan poliittiset johtajat varautuu pitkäkestoiseen kriisiin. Et me ollaan nyt nähty tietenkin tämä kuuma sotavaihe, joka kestää jonkin aikaa. Ei nähdä sitä loppua vielä, mutta kaikki sodat loppuu. Mutta kun se loppuu, niin tässä on rautaesirippu Euroopassa uudelleen. Ja Eli tämä on uuden kylmän sodan alku, tai kyllä, sen vaiheen alku. Toinen kylmä sota. Siinä on paljon yhtäläisyyksiä, muutamia tärkeitä eroavaisuuksia toki myös, mutta tämä ehkä mä nyt ajattelen kansainvälisen politiikan näkökulmasta, että tärkeimpänä on se, että Venäjä irtikytkeytyy täysin Länsi-Euroopasta ja länsi tavallaan näyttää, että mihin asti sen sotilaallinen voima idässä, Itä-Euroopassa niin kuin ulottuu ja mihin ei. Että siihen tulee semmoinen hyvin selkeä niin kuin raja. Ja tämä irtikytkennän vaihe, niin sehän tuntuu kaikkien lompakossa, että sitä solidaarisuutta tavallaan niin kuin poliittisena yhteisönä me tarvittaisiin vielä aika pitkään. Hyvä. Toinen tai vielä kolmas kysymys. Joo, tämä viimeinen kysymys on itse asiassa Antolle ja liittyy varmaan hänen kirjaansa. Miten nostalgiaa voisi käyttää nyt tässä tilanteessa voimana ja valona? Voima ja valo. Nostalgian voima ja valo. No, mä tässä, ja siis me ollaan tässä hieman pohdiskeltukin näitä meidän omia niin kuin lohtukeinoja, niin siinä on se, mitä mä kirjassa nimitän banaaliksi nostalgiaksi, ja mä en pidä sitä niin kuin
niin kuin tuomitsevana, että vaikka se kuulostaakin ehkä siltä, että tämmöisiä niin kuin sellaisia hetkiä, joina on ihan kiva olo ja tuntee semmoisen pienen lämmön vaikka 90-luvun musiikkikappaleen tai elokuvan tai Seinfeldin parissa, ja niille on nyt kysyntää. Mun mielestä se on ihan ok välillä käyttää sellaista nostalgian torkkupeittoa meitä suojaamaan. Sitten syvemmällä tasolla niin nostalgiahan voi auttaa meitä ymmärtämään maailmaa, koska se on tunnereaktio, joka saa meidät miettimään maailman muuttumista, just jatkuvuuksia ja muutosta ja meidän oman itsen muutosta. Että pohdiskeleva nostalgia kysyisi just, että minkälaisia itse olimme 90-luvulla ja 86 ja mitä oikeasti kaipaamme. Ja tällä tavalla niin se totta kai tuo sitten pitkäkestoisempaa lohtua, jos se selventää meidän osaa niin kuin maailmassa. Joo. Kuulostaako tämä järkevältä vai? Erittäin. Kyllä. Jep. Joo. Se, millä mä aloin aiemmin yritin naureskella, jotenkin tämä 90-luku nostalgia sitten semmoisena niin kuin patrioottisena voimana, että miten saisiko siihen semmoisen niin kuin aktivistisen niin kuin klangin, että mä ajattelin, että jos joudutaan tässä niin kuin rintamalle ja sitten ollaan siellä niin kuin Seinfeldin puolesta jotenkin semmoisen niin kuin oman 90-lukulaisen nostalgisen kokemuksen puolesta, ikään kuin, että jos se on se jonkinlainen historiallinen ankkuri, johon me halutaan meidän oma niin kuin turva jotenkin ankkuroida, niin se nauratti mua. Mutta älkää naurako, koska se oli huono vitsi. Niin, Backstreet Boysin CD-levyt. Tärkeä ankkuri. Joo. No, mites tämä nyt sitten, tämä väite vielä tästä historian lopusta? Et historia loppui vuonna 1991 ja nyt se sitten jatkuu vuonna 2022. Mitä te olette mieltä tästä tämmöisestä? Kyllä se alkoi rullata aikaisemmin toki. Joo, että mutta se oli pieni mainoskatko. Ei ollut loppu, vaan mainoskatko vaan. Välisoitto. Luuppina mennään. Joo. No niin justiin. Joo, en tiedä, onko sitä loikka eteenpäin vai taaksepäin, mutta todella outo kolo. Mikä aikapoimu, mikä tämä on. Ei kukaan meistä tiedä, mikä tämä on. Iso loikka taaksepäin. Joo. Mutta sanotaan myös, että pari askelta eteenpäin, pari taaksepäin, niin. Ja mehän tässä ollaan astumassa kuitenkin omalla tavallamme omia pieniä askeliamme, niin Joo. ei ole sivussa kuitenkaan. Kyllä. Joo. Hei, tämä oli mielenkiintoinen keskustelu. Tästä voisi jatkaa pidempäänkin vielä, mutta ehkä me nyt lopetetaan tähän ja mennään louduttautumaan koteihimme nyt vaikka. Tallenne tästä tapahtumasta jää YouTubeen, Taideyliopiston kanavalle, ja voidaan mennä sitten potemaan kaipuuta tähän hetkeen, niin joskus myöhemmin sitä katsoen. Hei, kiitos teille. Anton Vanhamajamaa, Anna Kortelainen, Liisa-Maija Hautsalo ja Antto Vihma. Kiitos. Mä olin aivan siis silleen, että jumaliste saa